Tervetuloa tänne toimistolle. Täällä kausi jatkuu käytännössä koko vuoden ympäri. Kun layoffit saadaan loppumaan, niin sitten alkaa tietenkin yhteistyökumppaneiden muistamiset ja uuden kauden aloitus, siihen liittyvät varustehankinnat, pelaajasopimukset, hallivuorot ja siihen liittyvät asiat. Totta kai sitten kun nämä tavallaan faktat saadaan selville, niin alkaa aikataulutus ja tätä tehdään yhteistyössä toimiston, joukkuejohdon ja valmennuksen kanssa. No niin, terve. No Esa tässä taas. Tältä kaudelta. Nyt olisi kuule kohta tiedossa noin ensi kauden bussikuljetukset, että lähettäisikö perkaan niitä läpi. Loistavaa. Hei, jos mä laitan sulle tulee sähköpostia tossa ja katsotaan sitten, niin mä laitan siihen vähän lähtöaikaa ja milloin ollaan missäkin, niin paassa sitten tulee kyytivahvistuksia sitä mukaan. Hyvä, palataan. Moro! Aletaan valmistelemaan näitä ottelutapahtumia varten viranomaislupia, mahdollisia anniskelulupia, luonnollisesti myös raha, mikä tässä on aina mukana, niin se budjetin teko alkaa sitten tässä kausien vaihtuessa. Toimiston vastuulla on tämä liikaa ilmoittautuminen. Siihen liittyy aika paljon kaiken näköistä liitettä, monennäköisistä talousasioista, olosuhdeasioista. Ja se ilmoittautuminen tapahtuu heti tässä toukokuun aikana jo. Tapahtuman alussa kenttä kasataan yleensä joko vapaaehtoisten, junioreiden, joukkueen tai sitten kaupungin kanssa, riippuen nyt vähän mistä ja minkälaisesta kysymyksestä ja mitä muuta siellä kentällä tapahtuu ennen ja jälkeen sitten meidän ottelutapahtuman. No siis, me tullaan tänne hyvissä ajoin ja haetaan varastosta kaikki myytävät tuotteet ja laitetaan ne paikoille ja järjestellään ja keitetään kahvia ja laitetaan paikat kuntoon ennen kuin porukka tulee sisään. No kyllä kahvia menee aina paljon, et varmaan ainakin 3-4 tommosta tonkallista, et menee paljon. On. Mä itse tykkään. Niitä syödään täällä aina vähän väliin. Todella hyviä. Tässä pelissä niin kioskin toimihenkilöiden lisäkäteenä ollut. Viime kaudella yksi KV:tä vastaan pelattu voittopeli Kupittaalla, niin pyydettiin pallopojaksi siihen, niin sai mut jäämään sille tielle. Viime kauden finaalivoitto Blackboxissa Lempäälässä. Iloista joukkueurheilua ja mukavia tuttavia kollegoissa ja sitten tietenkin pelaajistossa ja valmennuksessa. No pääasiassa järjestyksenvalvojan tehtävä on tietysti järjestystä pitää yllä, katsoa, että ei ole mitään ongelmia, kaikki sujuu hyvin ottelutapahtumissa tai yleensäkin tapahtumissa. Mun tehtävä täällä salibändiotteluissa on ovella lukea lippuja, mahdollisesti jos on, niin tarkastaa noita tai niin turvallisuustarkastuksia tehdä. No aika harvoin on ainakaan omalle kohdalle osunut mitään hankalia tapauksia. Mä miellän, että kaikki on ihmisiä. Miellän, että joskus on huono päivä. Yritetään tietysti sit niinku positiivisuuden kautta parantaa mieltä, rakentaa sitä asiaa positiivisen puolelle. Isä aloitti valmentamaan, niin sitä kautta lähdin sinne salibändipiireihin ja kun mut pyydettiin tänne töihin, niin itse asiassa jäi se, mä olen joskus ollut siis Tuton jääkiekko-otteluissa töissä, niin jäi ne kaikki pois, koska tämä salibändipiiri tuntuu vaan omalta. Täällä on ihmiset, on ystävällisiä. Hyvä ilmapiiri, on positiivinen vipa joka puolella ja tykkään näistä ihmisistä, joiden kanssa tehdä töitä. Hei, sä oot F-liigan maskotti Haukka, eiks niin? Yes.
Mä olen Eija Nuolikoski, mä vastaan täällä pöytäkirjan pitämisestä. Mä oon Sauli Mattila, mä hoidan ton kenttäkuulutuksen. Onneksi ainakin mun osalta on silleen kiva, toi Esa on hoitanut niin hyvin kaikki liturgiat, että mun ei tarvi oikeastaan kun lukea suurin piirtein valmiit paperit, mitä Esa on tehnyt. Että hyvin vähän. Joo, ihan sama juttu. Esa on tehnyt asiat sillä, että me tullaan vähän niin kuin puhtaaseen pöytään, hoidetaan hommat ja lähdetään kotiin. Joo, siis siis meistä on tullut niin hyviä tuttuja tässä näiden kaikkien kausien aikana, että jutut vaan oikeastaan huononee koko ajan. Sä voisit kertoa tähän vaikka vitsi. Mitä Darth Vader sanoi, kun meni silmälääkäriin? Älä. No sano, että et tiedä. Mä en tiedä. Se sanoi, että en näe lukea, mutta haistan leijan. Jos ne saa jäähyn meidän pelaajat, niin silloin me vaihdetaan yleensä sana tai pari. Niin aika vähän tulee niin heidän kanssa tuosta kesken pelin puhuttuun. Pelin jälkeen sit saatetaan tutumpien pelaajien kanssa muutama sana vaihtaa. Mutta, ja tuomarit on silleen, että kaikki tuomarit sarjassa on hyvä porukkaa. Ne ottaa huomioon meidät ja kyselee, että onko kaikki kunnossa ja silleen, että erittäin jees. Heidän kanssa enemmän kuin pelaajien kanssa. No siis tuossa toimitsijapöydän takana mulla on ainakin semmonen, että telkkarista kun mä katson matsia, niin mä pystyn keskittymään siihen peliin enemmän. Että tossa on niin paljon kaikkea muuta, jos ei välttämättä mulla, niin siinä saattaa tulla jotain kyselyitä ja milloin mitäkin. Niin siinä ei pysty ihan niin tarkkaan seuraamaan, sit kun ei kerkii mukaan, kun on hidas, niin ei kerkii hidastuksiakaan välttämättä katsoa. Ja sit just tämmösiä, kun tulee maali, niin sun pitää ne kuuluttaa. Niin saattaa olla niin, että peli menee eteenpäin koko ajan ja sä vaan tuijotat papereita ja luet sieltä nimiä, niin ainakin mulla on niin. Joo, tällä kaudella on ensimmäinen kausi, kun mä oon ehtinyt näkemään hidastukset. Merkannut, mä oon ollut tässä nyt 4 vuotta mukana tuossa toimitsijana. Tää on ollut tosi kiva harrastus ja nimenomaan harrastus. Tän porukan kanssa on kiva tehdä tätä. Ei mulla ole mitään pahaa sanottavaa, päinvastoin. Mulla on mä oon itse joskus pelannut salibändiä, niin se on sillä laji on mulle tuttu ja tykkään katsoa. Ja välillä tekis mieli mennä tonne kentälle, mutta en mä tohon kyllä pysty, mitä noi tuolla tekee, se on ihan huikeeta. Mä oon yleensä täällä kameran toisella puolella, että mä hoidan molempien Tepsin salibändin edustusjoukkueiden viestintää tässä ja teen mainoksia ja valokuvaa ja haastattelen ja sen sellaista. Periaatteessa tämä on semmoinen vähän kaksijakoinen kysymys. Toisaalta, että jos siellä kentällä on jotkut ihan tuntemattomat joukkueet, mitkä ei merkkaa mulle mitään, niin sit salibändi voi olla mulle peli. Mutta sitten kun kentällä on noi Tepsin joukkueet, niin sit se on paljon enemmän kuin peli. Sit se on sitä hienoa tapahtumaa, että pelipäivä, juhlapäivä. Ensimmäisenä tulee ehkä mieleen se, että silloin kun naiset voitti ensimmäisen mestaruuden, niin mä en ollut vielä Tepsissä töissä silloin, mutta olin kameran kanssa katsoa sitä peliä, olin kuvaamassa siellä ja tässä multa tuli semmonen about 1000 kuvan kuvapaketti siitä ottelusta, niin sieltä on jäänyt paljon hyviä muistoja ja yksi vielä hauska muisto tästä Black Boxista, kun naiset viimeksi voitti mestaruuden, niin sen verran meni oikein, että Rantasta muistin onnitella siitä mestaruusmaalista, mutta semmoinen pieni vatsa oli väärä Rantanen, mutta eikö se riitä, että se on Rantanen sentään? Joo, morjesta. Mä oon Kirjosen Tomppa ja naisten F-liigan erotuomari. 14 kausi menossa ja semmoinen vähän vajaa 300 pääsarjapeliä alla, että nyt vihelletään finaalisarjaa. Jes, mä oon tuon Retkun pari, Jyrki Sirkka. Mulla on taas vähän yli 300 peliä tätä F-liigaa. Ja no, tämmöiseen finaalisarjaan esimerkiksi, kun me valmistaudutaan, niin kyllähän tähän ruvetaan valmistautumaan niin kuin jo päiviä ennen, kun koko pelit alkaa. Tultiin 3. peliin mukaan tätä ottelusarjaa, käytiin katsoa ne 2 ekaa peliä, katsottiin miten kaverit on vetänyt ennen sitä. No tietenkin työpäivänä, niin mä lähden aikaisemmin töistä, puolen tunnin päiväunet ennen peliä, pari tuntia ennen hallilla, varsinkin tällaista finaalipeliä. Jutellaan pelaajien, kapteenien, valmentajien ja kaikkien pelitapahtumaan liittyvien henkilöiden kanssa, kenet me voidaan tarvita apua. Me ollaan kaikkeen käytettävissä ennen peliä. No sitten semmoinen 3 varttia ennen peliä, niin suoritetaan tietysti alkulämmittelyt. Halutaan olla tietysti valmiina siihen peliin. No meillä on aika tarkkaan
aluejako, että toinen seuraa palloa ja toinen pallottomia tilanteita. Ja pallottomien tilanteiden seuraamiseen tietysti liittyy myöskin kommunikaatioeleet ja puheet. Ja yritetään tavallaan pitää se palloton tilanne myöskin hanskassa. Sitä tietysti ei välttämättä tuolla kentällä muu yleisö näe, jos ei erikseen erotuomareita seuraa sen pallollisen tilanteen ulkopuolella. No pelin sisällä, jos sattuu joku semmoinen, huomaa, että toinen tekee jotain väärin tai itse on tehnyt väärin, niin meillä on onneksi se headsetit, niin saadaan kyllä keskusteltua se aika hyvin läpi sen, jo siinä pelin tiimelyksessä, että se ei jäisi niinku vaivaamaan. Et sitä vihellistä tai viheltämättä jättämistä niin sitä ei voi enää ottaa takaisin. Se on mennyt jo, käytetty tilaisuus meni siinä ja siitä pitää vaan päästä yli. Ja sitten kun se otteluvalvoja ja erotuomarikollega kyllä kertoo sitten, että miten sen olisi voinut hoitaa paremmin. No hyvä matsi on mun mielestä ainakin semmoinen, missä on kova intensiteetti, pelaajat keskittyy pelaamiseen ja siellä on jonkin verran tietysti tapahtumia, tulee vähän maaleja, yleisö viihtyy. Tietysti se yleisön kannustus, kyllä se niin kuin tavallaan siellä meidänkin korvissa kuuluu. Sitä on ihan kiva olla siinä tapahtumassa mukana, kun siinä on sitä tunnelmaa myöskin sieltä katsomosta. No, vapaa-ajalla salibändi niin merkitsee aika paljon. Kyllä siviili Jyrki on kyllä salibändin erotuomari. Jos mä kuljen kaupungilla jossain kauppakeskuksessa, niin siellä pelaajat moikkailee ja pelaajien äidit ja isät moikkailee. Joo, sama juttu, että kyllä se aika kokonaisvaltainen homma on, kun ollaan yli 20 vuotta molemmat niin kuin erotuomaroitu. Kiva se on. Kannattaa lähteä mukaan. Tepsin naisten huoltaja. Meitä on useampi ja meillä on erilaisia rooleja. Mä tässä just naisille täyttelen kylmäallasta, jäät haetaan myöhemmin ja pääsevät sitten heti palautumaan pelin jälkeen. Meillä on aina joku paikalla treeneissä. Sitten meillä on yksi, kun hoitaa naisten varusteet ja vie ne painoon ja suhaa sinne tänne. Itse ehkä olen se, että jos jotain tarvii tehdä, niin mä oon sanonut, että mulla voisit soittaa. Olen valmiina auttamaan. Ja se, mitä salibändi merkitsee mulle, niin aika paljon. TPS merkitsee mulle todella paljon. Tää on semmonen vähän niin kuin toinen perhe itselle. Et mä olin 1,5 vuotta pois täältä, mutta faktaa se, että en mä pystynytkään lopettamaan. Palasin takaisin ja mä luulen, että mä teen tätä niin kauan kuin vaan mahdollista. Odota hetki, mun täytyy ehkä sammuttaa ensin tää Hanna. Yllättäviä. Kato, nyt tuli muuten sit semmoista. Siis tämähän oli mahtavaa. Joo. Hei, riittääkö tää yllättävyydeksi? Kiitos. No, valmentajien tehtävä on lähinnä keskittyä pelaajiin ja pelaajien kehittymiseen sekä sitten joukkueen pelillisiin asioihin. Siihen liittyy suunnittelua. Valmennus tekee suunnittelun koko kaudelle ennen kauden alkua. Sitä voidaan vähän jaksottaa, että missä jaksossa kehitetään mitäkin asioita pelistä. Onko se hyökkäysasioita, puolustusasioita. Ne käydään yhdessä pelaajien kanssa läpi, asetetaan tavoitteet sinne ja mietitään ne harjoitteet, millä harjoitteilla päästään siihen lopputulokseen. Valmentajat antaa niin pelaajille myös kauden aikana niin henkilökohtaista palautetta jokaisen tasonsa mukaisesti. Eli miten se oma taso on kehittynyt, miten se koko joukkue on kehittynyt ja mitä pitää sitten vielä kehittää. Pelaajat ovat yksilöitä ja juuri niitä omia tavoitteita jokaisella pitää olla, mitä kohden sitten mennään. Kaikilta osapuolilta vaaditaan niin kuin luottamusta ja ennen kaikkea sinnikästä työn tekemistä. Pelin aikana valmennus ja ennen peliä tekee sitten tämmöiset niin kuin strategiset valinnat riippuen mitä joukkuetta vastaan pelataan. Niin vähän eri strategialla varmaan lähestytään eri joukkueita ja ne käydään pelaajien kanssa läpi ja pelaajat sitten käyvät vielä kentällisittäin läpi, kuinka he itse toteuttavat näitä strategioita, mitä on sitten harjoiteltu kauden mittaan. Ajat muuttuu, salibändi ei pysy samanlaisena ja siinä pitää yhtä lailla valmentajien sitten muuttua
ja pitää reagoida muutoksiin. Pelin aikana voi jo niin pelitapahtuma muuttua, tarkoitan nyt pelillisesti, niin silloin pitää niihin vastustajamuutoksiin myös meidän oma joukkue sitten reagoida ja valmennuksen reagoida tavalla tai toisella. F-liiga pitää myös palavereita ennen kauden alkua. Tuleeko jotakin sääntömuutoksia, sääntöuudistuksia kaudelle? Valmennus tekee myös yhteistyötä urheilutoimenjohtajan kanssa, toiminnanjohtajan kanssa, joukkuejohtajan kanssa, huollon kanssa. Eli on hyvin tällainen sosiaalinen posti myöskin. Pelaajat pystyvät vaikuttamaan jonkun verran siihen peliaikatauluihin. Toki runkosarja lyödään niin kuin kesäkuussa käytännössä lukkoon ja siihen ei sen jälkeen juurikaan enää pysty vaikuttamaan, mutta sitten playoff-aikatauluja jos on. Niin jos hallissa on tilaa ja vaihtoehtoja on useampia, niin kyllä silloin kapteeniston kautta pelaajilta kysytään, että mikä vaihtoehto on heille mieluisin. Toki jonkun verran myös harjoitusaikatauluihin, mutta ne keskustelee lähinnä sitten sen valmennuksen kanssa niistä. Pelaajien keskittyminen pelin aikana on täysillä siinä pelissä. Se on oikeastaan erinomaista se yhteistyö, mitä pelaajat tekee niin kuin huollon kanssa. Tai tavallaan se valmennuksen kanssa tekeminen on ihan itsestään selvää, mutta siinä on huolto, siinä on joukkuejohto, siinä on monia tällaisia muita tekijöitä, kenen kanssa pelaajat ovat tekemisissä ja se kommunikointi on kyllä erinomaista. Ja siinä samalla yleensä vaihdetaan sitten muutkin päivän kuulumiset ja tuetaan toista matkassa.